No niin, moro vaan kaikille. Meikäläisen nimi on Jonna Loks ja tervetuloa uuden videon pari. Tämä video aina on, että mä ajan mun oma mielipiteeni Popena laulajasta sitten kun jaan. Joo. Näin on. Te varmaan halusitte jo ehkä kuulla, mikä mun mielipiteeni on Popena uudesta laulajasta, eli Olli Hermanista. Mut niin. Hetkone. Niin. Mä ajattelin sitten jaata mun mielipiteeni vasta, kun muutama keikka heitä on takana Olli Hermanin kanssa. Niin jaan sitten mun oma mielipiteeni. Joo. Noin, no, en mä heti rupe heti sanomaan mun mielipiteettä. Niin. En tiedä, onko se yhtä hyvä kuin Pate. Jotkut on kyllä jaannut jo oman mielipiteensä, mut minä en jaan sitten kun jaan. Ei tiedä mitä ennakoitia. Niin. Joo. Näin on. Annetaan nyt Ollille sitten mahdollisuus tai aluksi. Joo. Näin on. En mä heti halua sanoa mun ennakon mielipite. Mä jaan sitten. Mulla on pari keikkaa takana päin. Pari, kolme, neljä, viisi keikkaa takana päin. Sitten kun ne viisi keikkaa on takana päin, niin sitten jaan mun mielipideni Olli Hermanista Popena laulajana. Että mikä mun mielipideni on. Mut joo. Näin on. Näin saatte vielä hetki aikaa odottaa mun mielipiteeni Popedan uudesta laulajasta. Et joo. Näin on. Mut joo, se on sitten tämä video alkaa olemaan nyt. Tässä se on, moro. Hyvää uutta vuotta tänne kanavalle. Tilathan mun kanavan ja pistä ilmoituskello päälle, että missä mitään videoita kannattaa tehdä. Joo, näin on. Hyvää uutta vuotta 2024. Tämä on mun ensimmäinen tämän vuoden outro. Joten hyvää uutta vuotta teille kaikille.